Seuraavaksi meillä on Pocket Pit LARP-esitys Nokian Tehdassaaressa 2023 pidetystä LARPista. Olkaa hyvät ja toivottakaa tervetulleeksi Pocket Pit! Hyvää iltaa. Minä olen professori Dratus ja toivotan teidät tervetulleeksi kantoon. Maailmaan, jossa kaikkien hirviöiden on hyvä elää. Kiitos jokaisen etua valvovan lohikäärmehallinnon. Me kantossa uskomme hirviön. Oli tämä sitten Viridianin sankarillinen soturi. Vermilionin liikemies. Tai tavallinen opiskelija. Voivan olla joka päivä paras versio itsestään. Uskomme valoisaan tulevaisuuteen ilman korruptiota, ilman rikollisuutta ja ilman väkivaltaa. Me uskomme... Mikäs ruudulle tuli? Huhu, oletteko siellä? Huhu, huhu. Halkeamat murtavat valheiden pinnan. Paljastavat alle kätketyn totuuden. Me olemme Halkeama ja olemme kaapanneet videon kertoaksemme teille, että kaikki kuulemamme on valhetta. Lohikäärmehallinto on korruptoitunut ja koittaa vaientaa ne, jotka uskaltavat kyseenalaistaa sitä. Kanton hallinto rajoittaa yksilön vapautta, pyrkii systemaattisesti hävittämään luontaiset tarpeemme ja ominaisuutemme. Se huumaa pahoinvoivat mielletään tylsiksi, piilottaakseen sairautensa oireet. Mutta todellisuus on nähtävissä niille, jotka uskaltavat sitä katsoa. Pocket Pitissä silmänsä avanneet voivat kohdata toisensa turvassa. Siellä syntyy vaiettuja sopimuksia. Tavara vaihtaa omistajansa. Vaimot perheet ovat hetken kokonaisia. Pocket Pitissä hirviöt ovat vapaita. Pocket Pitissä hirviöt ovat Pokemoneja. Perustukset ovat murtuneet. Halkeamat leviävät.
Kiitos Pocket Pit. Annetaan vielä yhdet raikuvat aplodit.